No ei se nyt oikein lähtenyt tuo homma. Pysäköinti ei välttämättä ole ihan yksinkertaisin juttu, mitä aina täällä liikenteessä joutuu tekemään, mutta on se aika pakollinen, kun sä lähdet ajaa, niin jonnekinhan se auto pitää parkkiin saada sen jälkeen. Näillä videoilla käydään läpi, kuinka auto kannattaa pysäköidä, miten sen voi tehdä helposti ja turvallisesti. Vielä pysäköinti voi joskus onnistuakin ihan ok, mutta entäs sitten, kun pitää lähteä siitä jatkamaan matkaa sen jälkeen? Voi ajaa itse semmoiseen paikkaan, että se pois lähteminen onkin vaikeeta. Aina pitäisi ajatella vähän pitemmälle kestää juttua. Nyt lähdetään katsoa, miten nämä hommat tehdään helposti ja yksinkertaisesti. Saat varmasti jeesi. Tuu mukaan. No niin, nyt ollaan lähestymässä sitä parkkipaikkaa. Meidän pitäisi lopettaa tämä ajaminen ja pistää auto parkkiin. Ennen kuin me mennään sinne sisälle, niin otetaan jo vauhti alas. Ajetaan parkkipaikalle sisälle erittäin hiljaisella nopeudella, koska mehän ei tiedetä, mitä kaikkea meillä siellä edessä on. Ihmiset kävelee parkkipaikoilla, kulkee siellä. Samoin jo tässä parkkipaikalle mennessä tässäkin tapauksessa niin oli kevyen liikenteen väylä ennen kuin me tullaan sinne sisään. Oh-oh. Tämähän on normaali näky. Molemmin puolin autoja parkissa erittäin paljon. Nyt meidän pitäisi lähteä löytämään sitä omaa koloa, mihin me pysäköidään se auto. Sitten se helppo parkkipaikka. Mihinkä meidän on helppo pysäköidä auto? Ei oikein mihinkään, kun ei tyhjää koloa löydy. Mutta tuolta me voitaisiin vasemmalta puolelta löytää sopivasti semmoinen reikä, mihin me mennään etuperin parkkiin. Ja nyt nimenomaan tämmöinen asia. Me mennään tuohon vasemmalle. Siellä on hyvä kolo meille. Meillä on vastaantulija ajoväylän verran enemmän tilaa kääntää, joten se pysäköinti on paljon helpompaa. Aina mitä enemmän on tilaa, sen helpompi se pysäköinti on myöskin tehdä. Eli kannattaa hakea semmoinen helppo paikka, missä on hyvin tilaa. Näin. Ja sehän meni siihen hienosti. Nyt tätä pitäisi vähän korjata vielä. Me voidaan ajaa tuonne ensimmäiseen ruutuun. Pysäköidään auto tähän. Me päästään myöskin etuperin tässä sitten lähtemään. Ja sen jälkeen on tosi helppo. Tultiin etuperin parkkiin, päästään etuperin pois parkista. Ei tarvii edes peruuttaa. Homma on helppo ja yksinkertaista. Jos myös jäätä tuohon taempaan parkkiin, siihen tähän eteen olisi voinut joku auto pysäköidä. Ja sen jälkeen myös joutui lähtemään takaperin ruudusta pois. Ja se on aika haasteellista.